kiva, koska siellä on hyvät ruuat ja sitten hyvät välituntialueet. Ja sitten siellä on kivoja aina kavereita paljon täällä koulussa. Ja liikuntasali on iso. Ja aina kiva, kun tosi monet aina leikkii täällä ulkona kavereiden kanssa. Opettajat tuntee oppilaat, ei pelkästään niin kuin omaa luokkaa, vaan kautta linjaa ja ajatellaan lapsen parasta ja lapset saa olla niin kuin lapsia. Lapsia kohdellaan yksilöinä ja se otetaan huomioon sekä opetuksessa että kaikessa toiminnassa. Ja sitten toinen juttu on sellainen, että isossa koulussahan pienet oppilaat usein pelkää isompia oppilaita, niin täällä lapset on sekä toiminnassa eri-ikäisten oppilaiden kanssa tekemissä keskenään, plus ne leikkii tuolla välitunnilla. Että täällä opitaan sitä toimimista sekä pienempien että isompien kanssa ja se on ihan superhyvä taito.